Joo, mä oon Mondi ja mua just äskettäin kutsuttiin homonaamaksi. Mä olin tuolla lentokentällä, mä hyppäsin 600 C, mä olin siinä Dösässä, oli just lähdössä. Niin sit mä oon kuskille sellainen, odota, että joku haluaa tulla kyytiin. Kuski osaa. Avaa keskiovet, sit siellä sipsuttaa sellainen nainen rööki huulessa. Tulee siellä ovelle ja polttaa sitä röökiä. Sit mä oon niinku, että heitä se rööki helvettiin ja tuu kyytiin. Sitten se polttaa vielä pari hatsia ja heittää sen pois ja astuu sisälle ja sanoo mulle, että vitun homonaama, mulla on lippu, onks sulla lippu? Sitten vaan, että vittu kiitti, että mun takia sä oot täällä Dösässä ylipäätään. Toi kuski on hyvä tyyppi, sä oot tollanen homonaama. Sitten se uhkas niinku tappaa mut siinä matkalla ja sit se nukahti ja mä oon niin kiltti, että mä sörkän kohdalla, että taas se pysäkki. Mä oon nyt ei herran, hirveä sahaus kuuluu. Sit Hakiksen kohdalla mä ite jäin pois. Mä menin vielä herättää, koska olen kiltti. Kuski on vaan siellä. Mites sinun kaveri? Kiitti äijä. Onneksi Suomessa muistetaan aina kiittää kiltteellisesti. Toisen kerran mä vein Dena hätämajoitukseen. Ne otti mutkin sinne. Nyt mä oon niiden kadun kanssa ohjaamassa sitten varoittavan esimerkin kaikille muille kodittomille homonaamoille. Suomessa ei pelata aina ihan täydellä pakalla. Meillä on niinku pressa, joka saa juttui päästään. Sitten meillä on joku saakeli risujen maa ja megahottiksi, kaikkea mitä siellä välillä mahtuu. Ihan mikä tahansa ylittää vaan Iltalehden uutiskynnyksen. Meillä on polkupyörälainaaja, mökkisyömäri, tuplakättelijä. Jos se olisi kätellyt vielä kerran, niin se olisi sarjakättelijä. Meillä on sarjakakkaa ja sarjapaiskaa ja raiskaa ja kuristaa ja hukuttaa ja piinaa ja liimaa ja vuokraa ja syömäri. Kaikkea löytyy, siis sarjavalittaja, sarjavuokraaja, sarjatuhoaja, sarjatuhopolttaja. Tuntuu, että tää maa on yksi iso sarjakuva. Stubb sanoisi, että tässä sarjakuvastripissä on 3 kuvaa. Ensimmäisessä on lupaus, toisessa vedätys, 3. valitus. Sitten mulla on sellainen, että hei, herra presidentti, miksi ei ole se vedätys? Koska sain lupauksen päästäni. Sitten mä teen henkilökohtaisen avustajan hommia. Me moikkaillaan mun pyörätuoliasiakkaan kanssa koiriin. Mut se ei näe hirveän hyvin, se huutaa kaikille lapsille ja matkalaukuille. Tule tänne! Anna pusuu! Sitten mä roudaan, se on vasta pervoala. Meillä on sellaisia 1 metri, 2 ja 3 metrin pituisia rakenteita. Ne on niinku 1, 2 ja 3. Välillä tarvii 2 ykköstä. Sitten meillä on strappei, tappei, dildoi. Välillä kuulee sanottavaa, että laita käsiraudat kiinni ja munat koloon. Ja sit mun pomo, se näyttää ihan Ron Jeremyltä. Mutta ei oo kyllä ulkomaalaisiltaan helppoa. Aasialaiset menet jonnekin ravintolaan ja ne on sellainen, haluatko liisi? Tuliks mä oikeeseen paikkaan? Onks täälläkin happy ending? Niinku aasialaisen, sä et voi mennä torilta ja sen kysyy englanniksi, että onko tämä tuoretta? Is this flesh? Myyjä vaan hämmentyy. No. It is vegetable. Yes, but it is flesh, light. Go away. Ja intialaisia, niitä ei kukaan ota tosissaan, ne ei saa sitä teekirjaa sanottua. Intialainen voi niinku kahvilassa, kun se tilaa juoman, niin saada rintsikat. Ottaisin 1 D-kupin. Varmaan ahdistavaa olla niinku tai siis ulkomaalaisen Suomessa asioida jossain KKK-marketissa. Yeah, we went to the Ku Klux Klan market. Ja sit niinku ostaa ass-marketista fänivanukkaita Kulosaaressa. Kaikista pahin oli, kun 90-luvulla oli Jussin pussi. Siinä oli ulkomaalaisilla hauskaa. Would you like to taste some juicy pussy? Mun iranilainen kaveri se sai tarpeeksi ja se suorastaan juosi takas Iraniin. Mä olin niinku, että mikä sulla on? Eiks tää ollut kivaa? Se on vaan, the kids, they're out of control. They are crazy. They were shouting, Risto, rape us! Risto, rape us! So I ran. Mut maahanmuuton mukana niin kielikin muuttuu. Meillä on uusi virallinen kieli.
Finglish, sitä kuulee joka paikassa. Kohta kuulette sitä virastoissakin. Meitä jonnekin Kelaa ja haluatte jotain tukia, niin siellä on joku tyyppi vaan. Joo broidi, jos sä haluat niinku näitä benefittejä, sun pitää vaan jaksaa ykäillä tarpeeksi. Sun on tosi legit delivery ja sä oot tosi convincing, niin no cap sä saat vähän assistanssia. Mut jos sä rupeat jonneilee, niin sun cash flow sheffataan. Sitten on vaan niinku, että voiko mun tehdä kuitenkin vapaaehtoistyö? Bro! Fashisolet saa! Siitä seuraa karenssi, valla! Kiitos Mamondi! Se oli hyvä. Rakastin imitaatioita.